Heipä hei ja tervetuloa mukaan, mitä parhainta vaihtelevaa vuoden aikaa ja kenellekin. Minun nimi on Ave, pelinimi on Cities Skylines 2 ja tänään mennään Cities Skylines 2 läpi ja tervetuloa todellakin mukaan. Jos oot uusi, niin tila kanava, jos oot vanha, niin tila silti kanava, jos oot keski-ikäinen, niin niitä kommenttia peukalla. Kyllä te tietti. Eiköhän me mennä asiaan. Viimeksi jätti siihen tilanteeseen, että mitä me tehtiin Setälän kaupunkiin, eli Pasi Poslinon maille ja Poslarin prefektuurialueelle, niin rakennettiin muun muassa tämmöinen liikuntahalli Arsiharjun alueelle. Ja siellä me nähdäänkin jo, että sieltä on mukulot ja jopa joku aikuinen, joka näyttää siltä, että sen ei todellakaan kuuluisi olla täällä, niin on kuitenkin täällä leikkimässä sitten lasten kanssa ilman, että näköjään kukka tekee yhtään mitään, mutta ei nyt kiinnitetä karvapuoleen huomiota, pun unintended. On täällä joku toinenkin aikuinen, no en kyllä tiedä tästäkään, että mikä tuo on. Tuo on niin kuin lapsen kokoinen, no niin. Näköjään myös talvi alkaa olla väistymässä. Minä tuossa en ole peliaikaa pahemmin edistänyt tässä välillä, mutta sen verran tein, että pykäsin meidän radiomaston, niin sillä aikaa lumi rupesikin sulaamaan oitis. Niin tässä pelissä on harmillista, sanoisinko se, että tässä julkaisussa, eikä vielä voisi myöhemminkään, niin on tullut toimivaa karttaeditoria. Toki on mahtavaa, että tässä on tämänkin laatuinen karttaeditori kuin on, ja sillä oli kiva tämä kartta tehdä, mutta koska peruspelin mukana tulevat kartat on aivan hirveän surkeita. Mä en ymmärrä, että miksi ne ei olisi voinut maksaa jollekin niin kuin vaikka viikon ajan, että se tekisi niille kunnolliset kartat peliin. Ettei sitä tarvii julkaista semmoisen sonnan kanssa. No niin, mutta kuitenkin niin nyt on mahdollista tehdä omaa kartta, mutta sitä ei voi hirveänä justerta. Tuulen suuntaa, säätä, semmoisia ei voi vaan vaikuttaa. Jostain syystä se ei toimi. Niitä voi säätää, mutta se ei tallenna. Oho. Teron kullille on tullut tuollainen iso kaivinkone. Siinä on yksi lause, mitä et enää ottanut kuin. Mutta niin näyttää. Siellä se Teron kullilla keikku. Komia on, mutta ihmetyttää vähän tämä rakenne, että miksi esimerkiksi täällä on yksi tämmöinen niinku lava-auto täällä niinku forest sisällä puoli. No niin. Mutta säätä ei tosiaan pysty vaihtamaan, joten tämä on naurattava, että täällä tässä nyt. No niin, mulla ikkunat pomppii. Tämä pitäisi olla full screen kyllä. No, kuitenkin. Niin keskellä tammikuuta niin yhtäkkiä lumi alkaa spontaanisti sulaamaan ja näin edespäin. Ja täällä näyttää olevan 5 astetta lämmintä, mikä ei oikein ole tammikuun keli, mutta joku päivä vielä näistä, joku päivä vielä. Anyways, täällä on ihan kivasti Arsiharju edellisellä kerralla, mikä katsastettiin ja viriteltiin, niin näyttää voivan hyvin ja paksusti. Arsiharjussa asuu melkein 1000 asukasta ja yli 100 koiraa. Aika hyvässä suhteessa. Aika hyvässä suhteessa. Mutta ehkä realistinen, en tiedä. Gymnaasio. Ja sitten se mikä mulla oli tämän jakson. Ai niin, mä piti näyttää teille se antenni. Kahtokaa, ootteko nähnyt komiampaa mastoa tänä aamuna? Että kommentteihin, että mikä on hienoin masto, jonka olet nähnyt viime aikoina. No niin, mutta siinä se terottaa meidän kaupungin uusi ylväys, niin kuin tatti. Ja tännehän meillä piti myös tänne mäenlaille rakentaa myös Pasi Poslinon pyhäyttä, mutta kun siinä on nyt tuo antenni, niin en sitä tiedä, onko se. En tiedä, haluaisiko tuohon rautatien mutkaankaan nyt joku hullu asumaan, mutta tuosta Pasi Poslinon on niin räjähysten kuuruuttama äijä, että eihän se tuosta. Sillähän ei kiinnosta. Asuisiko se vaikka itse tuolla tuon Teron kaivoksen sisällä. Et sinänsä kyllä. Katsotaanpa. Nyt ei pysytä tässä asiassa yhtä. Tämä jakson ajatuksena oli nimittäin laajentaa. Meillä on uskomaton asuntokriisi täällä niin kuin edelleen täällä kaupungissa. Muuttovoittoa olisi ja kaikennäköistä muutakin voittoa, mutta kun piruku ei mahu rakentaa, ei mahu. Meillä pitäisi saada ostettua, että littiä maata, vaan pirkkilikko niin kallista. No, anyways, katsotaanpa nyt, että jos tänne laitettaisiin tämä kartano oikeasti. Kartsa. Ihan niin kuin todellakin
tuohon rautatielähöisyyteen, mutta tässä se voisi täältä Lompsaa yli kahtoa sitten porhoja ja muita. Niin olisi aina niin kuin Lompsa näkyisi ikkunasta. Ja toisella puolella juna puksuttaa. Kulkee aina vaan. Mutta ei koskaan saavu johonkin. Mutta tuota noin niin... Miksi sitä pyörii koko itiästä? Katsotaanpa. Sillä on jonkinnäköinen aitaus tuolla takana toivottavasti eläimille. Eli se pitäisi laittaa... Ei tämä aina pyörähtää ympäri. Se pitäisi laittaa niinku kutakuinkin näin päin. Mutta sitten, että miten se ei näyttäisi ihan... Ehkä tuo, niinku tuo aitaus, eläinten aitaus, tietenkin voi olla tuolla rautatien puolella. Mutta jos joku hevonen sieltä nyt juoksee juna eteen, niin sehän on niinku... Kuitenkin vaan meetvurustia kaikille porhoille sattaa tuonne Lompsaan. Meetvurustit niskaan sitten. Pasitarja. Eli se tarvitsi suunnilleenkin tuommoisen pinta-alan. Voit ottaa myös tuo topografia näkyviä huomioon. Siinä on tämmönen pikku mäen nötkylä, joka melko varmasti Pasi sitten räjättää heti ensi töikseen helvettiin. Niin kuin Pasi tunnetta. Jos ette tunne, niin kaikkapa katsotaan Jakkedallinsa sarjaa tuolta samalta kanavalta samaan lepakkoaikaan, niin siellä näyttää, mitä Pasi touhua pari vuotta ennen, kuin hän saapuu tänne tuota noin, niin keskelle periferiaa perustamaan tätä Setälän kunta. Ja Kinten kunta. Ja Kintas. Siinä on kyllä jylhä kallio, mutta ei se haittaa. Ehkä se voi olla Kyösti-kallio tai joku muu kallio, mutta sille ei nyt vielä annettu nimeä. Ehkä se on vaan Pasi-kallio ja Kasi-pallio. Ei se kyllä kuulostaa liialta, liiaksi joltain huumeita kenttäpaikalla. Noniin. Jatketaan. Pop musicians mentions. En tiedä mikä, mitä mä oon tehnyt, että mä oon ansainnut tämän, mutta... Me käytetään se hyödyksi. Mä en haluaisi periaatteessa, niin kuin, hitto kun sinusta tuo valtatie, mutta toisaalta jos meidän lorea nyt on se, että Pasi on oikeasti niinku kuuroutunut niissä sen pommeista, niin se voi asua tällä niinku ruuhkaisella paikalla. Tärkeintä on niinku näköala. Hemmetti, kun se yrittää snapäätä ja pyöriä koko ajan. Sä oot liian vanha snappaa. Niin. Ehkä se voi olla kuin tuossa. Naps. No niin. Ja minkä näköistä nurmikkoahan tähän hintaan ei sisälly. Asettako Pasi itse nurmikko se, jos haluaa. Mut siinä se nyt on. Ei kovin hävi hökeistys. Pop musicians in mansion. Näköjään tuota ei voi edes värittää ainakaan tässä elämänvaiheessa. Vihreitä asioita ja muuta. No niin. Mutta. Siinä on ihan sikäli sopivasti niitä kiviä ihan saatanasti tuossa pihassa, mutta musta tuntuu, että ne ei niinku... Ei tarvitse välttämättä tukkia ulkoa kuitenkaan, niin intohimoinen kiven hakkaaja kuin Pasi Posliina onkaan. Sillä on paljon jossakin kiviä, kahtokaa nyt. Se kertoo hänestä jotakin hyvin paljon. No niin, mutta... Otetaan siihen... Tuollainen hiekkatie, se on ihan etevä kampi. Ja vetaastaan se tuosta niinku teitä nyt yleensä vetaastaan. Pitäköhän se olla oikeasti tuohon keskikohtaan asti kuitenkin, vaikka se näyttää, että... Sinänsä näyttää, että se tuota noin niin mukaan mahtuisi tuohon. Ihan tähän reunaan vaan, kun siinä on tuo hiekka tien pätkä, mutta... Katsotaan. Kuinka tehdään se näin? Koska mä yrittäisi saattaa pikkusen enemmän kulmaa. Ehkä se on vaan viisainta nyt kahdessa osassa, tuo peli ei ole meille metkuille, joten... Noin. Sitten tehdään tämä kuitenkin kans jää. Aika kiva. Paitsi ei pelin mielestä. No pedestrian access. Ei jalankulku kirveet. Siinähän on täällä tie. Mikäs teitiä vaivaa? Eikö Maple Lane ole teille niinku riittävän hyvä? Ja miksi mä teitittelen Pasi Posliin? Katsotaanpa. Okei, niin se tarvii tuon pientaren siihen. Että se voi piehtaroida siihen.
röörit sitä puhuisivat, mutta hevoset tuolla vaan paljaksoltaan juoksee, kun vesillä on mitään aitaa siinä vielä, eikä mitään. No, ei se mitään. Jäänyt talliin ovet auki Pasilla, se ei ole ensimmäinen eikä viimeinen kerran. Neutraali suhtautuminen. Hevoset tarvii viemärin kuitenkin. Katsotaanpa. No ei ole kaukana viemäri, mutta melkein onnistuit asentaansa, mutta autetaan pikkusen. Se on tuommoinen 10 metriä pitkä suora putki 7 kulmassa. Onko se herra riittävä ja sopiva? Eihän ole edes kiinni. No, näköjään on. Ota tästäkin pelistä aina talokkuu. Siinä on Maple Lane. Tämä on sitten Pasi-kuja. Voitte keksiä siitä sitten, minkälaisia muunnoksia haluatte, mutta Pasi-kuja se nyt on. Joku voi sanoa, että tuolla puussa laulaa Pasi-kuikka. No voihan se ollakin, mutta minusta sen viettämään jutun vähän liian pitkälle kerran. Ei se mitään, mukavat osallistu. Kiitos vain. Jotain kommentteja on muuten hyvin. Toimistoja meiltä haluttaisiin lisää, mikä on harvinaista, mutta erittäin, erittäin positiivista, koska ne on ne, mitkä tuottaa kyhnyä meille, tiettäkö, toimistotyöntekijät. Esko-ahossa meillä esimerkiksi on muutamia toimistoja täällä, aika tämmöisiä isojakin. Ja näissä jopa 14-12, näissä on ihan oikeasti työntekijöitä, joka on hyviä määrä. Niin kuin ottaen huomioon tämmöiseksi 4500 asukkaan kaupungiksi. Mihinkään me mahutatko? Täällä on tämmöinen Magnolia Street, jota ei ole nimetty. Eikä Holly Highway, eikä kyllä millä tavalla. Täällä olisi ainakin vähän tilaa. Annetaanko sinne parit tontit toimistokäyttö? Katsotaan vähän Esko-ahollekin. Esko-ahon laittaa ilmanpaa, että tuohonhan mahtuisi ehkä kans. Toimistotkin tykkää minun ymmärryksen mukaan tällaisen niin kuin näkyvyydestä ja keskeisistä sijainnista työntekijät on lähellä sillä. Ja ymmärrettävää ja ihan reilua mielestä heitä kohtaa. Katsotaanpa. Pam, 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 pam. Overlapping. Overlap dog. Jos mä otan tuohon poistin palautuksen. Ei, se jäi siihen. Hyvä. Aina pitää vähän ketkuille ja metkuille välillä tämän kanssa, että se onnistuu pituota kaavattaa kohdilla. Tätä on tommonen pitkä ammanen tunti. Eihän sen sitä kuin 4 verran, mutta ottaa ja minkä haluaa. Minä olen tarjonnut, minkä olen tarjonnut. Jos se kelepa, niin olko kelepa. Laitetaan tänne. Täällä on ihan kohtuulla tätä asumistiheyttä ja jalankulkuyhteys tästä niinku keskiöstä tänne on vähän kehennyt juttu tuolla. Köpöttelemään ja kivittelemään, mutta se on nyt mitä se on. Tämä on ihan tämmönen pätkylän verran. Noin, katsotaan. Se ei tehnyt edes loveja tuohon meidän kysyntä. Me tarvitaan vie. Ei loveja, ei craft. Laitetaan siihen. Mä haluaisin näitä tietenkin vähän eri puolelle kaupunkia. Kaikki meidän koulutetut toimistokykyiset työntekijät, niin ei tieteen asu tuolla seuvun. Kun me tähän rehtorikadun viereen voidaan asettaa kans yksi. Jotain ei halua rakentaa. Ei se loppukin se kysyntä. No, siellä on teille tontti sitten, kunhan taas uusi bisnes haluaa. Pahoittelut minun äänestä. Mä oon ollut tosi aika kipsuna ja kuumessa. Aika hyvän toviin. Oho, tänne on hauska tullut tämmönen sisäpiha, kun tuo viereinen talo on tuommoinen vötkelö. Tai joskus tulee organisia tämmöisiä aika hauskan näköisiä. Niin kuin ehkä kuvittelisit, missä olisi tämmöistä, mutta toisaalta voisin kuvitella, että tähän meikä maalaisi itse niin kuin muraalin todella mielellään. Ja tätä peliä kun modaisin, niin tähän saisi kyllä itse asiassa. Kun mietin, niin tähän saisi niitä semmoisia stensileitä tai mitä hän nyt olisikaan, mutta siirtokuvia kuitenkin. Mä voisin laittaa mun omia maalauksia varsin, mitä hän voisi sitten laittaa. Olisiko se liian omaa hyvästi? Jättäkää kommentti. Olisiko se hienoa, hauskaa vai liian omaa hyvästi? Ja miksi tää on näin vaalianpunainen tämä talo? Tää on ihan hirveän näköinen. Voisitko olla vaikka vähän tummemman punainen enemmänkin? Tää on kanssa tässä pelissä hauskasti, kun
aina tuo valaistus vaihtuu tietenkin vuorokauden ajan ja muiden asioiden mukaan, niin asiat sitten joskus toisessa valossa paljastuukin ihan hirveän väriseksi. Niin kuin esimerkiksi nämä rakennukset, miksi ne on tämän väris? Syytä minun siihen pitäisi olla, mutta mä pelkään, että mä en ole. Mä oon todella harmaita. Eihän tämä mikään Kouvolaa pidä olla, mutta, tai Oulu, jos ihan reiluja ollaan. Kato. On niin kyllä nämäkin kaatoa näyttää ihan, että Köyhän kylän paloasemalta, eli tämän kylän. No, any case. Meillä on tässä pieni läntti ennen vappata rakennettava tila, ja se ei oikein riitä meidän tarpeisiin. Meillä on uskomaton hito asuntopula tässä kaupungissa, uskomaton. Teollisuusalueelle me ei voi laajentaa. Ai niin, mä olen lisännyt tänne tämmöisen puuhakkaajan, kun kerta on kiveästä hakkaamalla saatu täällä isot tienestit, niin minä ajattelin, että voisiko sitten puusta hakkaamallakin saada jotakin. Siellä joku on Tom Yardley, working. Hardly, ennemmin hardly. Tom Hardly, hardly working. No niin, kielisolom. Aamupuu Oy on täällä sitten meidän kaupungin uusin puulaakin. Toivotaan, että siitä tulee. Suomihan elää tunnetusti metsästä. Niin laitetaan sinne pientä metsäteollisuutta. Että, ja kyllähän tuo näyttää aika hyvin uskomaton määrä sattaa kaupungin laariin massia. Ja mä voisin laskea jo ihmisten verotustakin tässä kohti vähän, mutta se vaan lisää niiden hiton muuttohaluja, kun meillä ei ole nyt kenen asunto. Ja sitten mitä mainoksia tuolta pitää? Niin. Ja meillä ei hirveästi ole rakennusalaa. Teollisuusalueella ei voi rakentaa tähän rautatien ja valtatien haarukkaan voidaan rakentaa muutaman kusinen taloa vielä, mutta kun siinäkin on hemmetti rinnettä, niin kuin pelin pitäisi meille näyttää. Siihen ei hyvä rakentaa. Mitä tällä tapahtuu? Ai, siellä on taas tuommoinen tiehuolto. Eikö se ole lumiaura? Ei siellä ole edes lunta. No, no niin. Ja sitten niin kuin tällä puolella niin kuin näkyy, täällä on tämä joen mutka, mutta siihen nyt ei hirveästi mahu. Eikä joo, ei sitä haluaisikaan. Arsiharjulle ei ruveta rakentaa, se on luonnonperintösäätiön etukohde. Ja tuota, katsotaan, kun Pasi on muuttunut. Sori, mä tänne vähän sinkoille paikasta toiseen, mutta ei vielä. Vielä ei asu kettä täällä. Sanoit, että content, mutta on siellä yksi asukas. Cities, Laura Rosales. Miten sähän teet Pasin asunnossa? Occupation Robber. Näistä hervan. Yllätyskäänteessä Saki Pasi ja Pasi Posliino ja Tero Posliino. Pikku sisar. Shoki Posliino on muuttanut kaupunkia ja näköjään on varastanut Pasilta heti ensityökseen asunnon. Mutta jos ette ole Shoki Posliino seikkailuja ja Rosvo metkuja vielä ikinä nähneet, niin suosittelen Fallout 4-sarjaa, missä Shoki Posliino on kyllä kelemeillä ja kujeilla ja tekee just tuon tyyppisiä jekkuja Boston Commonwealthissa. Sieltä se on tännekin varmaan ajellut, se on tuota täältä jostain pohjoisesta, mistähän se olisi tullut, mistä tämäkin on tulossa. Anchor Highway, Sedan. Origin Commonwealth, niin. Tämä pitäisi olla niin kuin Commonwealth Highway. Boston Highway. Anyways. Yllätyskään, Shoki Posliino on muuttanut kaupunkiin. Pasi rakennettu itselleen kartanon ja kuinka ollakaan Shoki muutti sinne saman tien. Ryöstelemään Pasin perustamaan Setälän kaupunkiin. Ei se mitään. Se on ehkä kuullut Teron kullista. No tuo ei nyt kyllä sovi vaan. No. Niistä se kuitenkin varmaan kuuluu, että tämä kaupunki on rikas. Ehkä se on kuullut Pasiin kiveästä, ei sekään kyllä kuulosta oikealta. Miksi pitää olla niin kuin, en mä tarkoituksella tietenkään tehnyt tähän, että ei tämän kaupungin kaikki nimet ole nyt tässä sanaleikkiä. Tosin toukolaaksuset voisi olla eri mieltä asiasta, mutta kuitenkin. Meillä nyt pitäisi ostaa sitä uutta maata edelleen, siihen jäätiin.
Eli kun katsotaan tätä tilannetta, niin mulla on täällä pieni läntti tasasta maata. Ja tuohon ei nyt hirveästi pysty rakentamaan. Plus, että tämä talo eikö kaupunki kaipaisi myös kauppoja, mikä on uusi asia. Hyvä. Toimistoihin nimittäin tulee varakkaita työntekijöitä ja varakkailla työntekijöillä on varaa käydä kaupassa. Joten perustetaan kauppoja ja kaupat saattaa taas verorahoja laariin ja on pahaa sokilla taas jotain mitään ryöstellä. Tähän tässä on kerta näitä itse asiassa mixed housing. En mä halua tämmöistä isoa hiton kolossia. Tuo on jo muuten niin massiivinen. Otan tuohon viereen tämmönen puhas kauppatontti ja katsotaan tarttuuko siihen kukka. Jostain syystä se hävisi kyllä samantien se kauppa. Mä en vissiin viivästelin liikaa. Soki kävi ryöstämässä senkin. Niin, missä meillä on hirveä kysyntä täällä niin pientaloille ja sen semmoille. Plus, että näin pieni kaupunki, niin minusta on täysin luonnotonta 4000 asukkaan kaupungissa törkeä määrä kerrostaloja. Ja miksi siitä on niin paljon? Johtuu tietenkin minusta, koska minä olen ne rakennuttanut. tai Pasi ja Tero, mutta kuitenkin. Mutta se johtuu siitä, että tämä peli on nykyään tasapainotettu sillä tavalla, että tämän aloitusalueen niin laajentaminen, eli näiden uusien tiilien ostaminen on todella kallista. Ja siihen ei alussa ole varaa, joten on pakko rakentaa tiivis, tiukka kaupunki, jos haluaa rakentaa uskottavan maalaiskaupungin tai mitään tämmöistä vähänkään rentsimpää, uskottavampaa, todenmukaisempaa, niin hän onnistuu, että saa. Se on metkonkurssi. Ja valitettavasti se on vähän liian todenmukaista. Se pelissä on asunto-ongelmia ja asunnottomuusongelmia ja kuolevat pikkukunnat. Anyways, katsotaanpa nyt, mitä ne maksas sitten, mikä hii tiili. Ensinnäkin tässä kakkosessa on hauska kysyä verrattuna, että näitä voi ostaa näitä tiiliä täältä ihan erilläänkin, jos haluaa. Tässä voi katsoa, että hei, täällä on tasasta maata, tänne on hyvä ruota rakennettu. Ja ei siinä mitään, sen kun rupeaa paukuttaa. Täytyy tosiaan ottaa huomioon, että sinne täytyy vettää jostain sähköt ja vesi. Ja kartan ulkopuolisiin tai semmoisiin tiiliin, mitä ei omista noihin ruutuihin, niin ei pysty normaalisti rakentamaan. Anarkymorin avulla pystyy rakentamaan, joten meillä ei ole mikään ongelma vettä vaikka putkia tuosta. Me ei mennyt tuosta niitä vettäisi ehkä kuitenkaan, kun täältä tietä pitkin. Niin kuin sivistyneessä maailmassa tehdään. Ja sähköt samalla tavalla. Että sikäli tänne voi perustaa semmoisen pienen satelliittikylän, ja mikä on houkuttava vaihtoehto kyllä. Mutta palveluiden keskittyminen tietysti on edullista. Katsotaan vähän mitä näitä hintoja. Upkeep 20 tonnia. Mä oon tasapainottanut modaamalla nämä ruudut sillä, että nämä maksaa suunnilleen saman verran kuin modaamattomassa pelissä. Koska itse tehyissä kartoissa kaikissa on niin kuin lähes tuplasti kalliimmat ruudut kuin mitä normipelissä. Mikäs ruuhkahomma täällä on? Ihan sen tekee nimenomaan, että tässä alussa saataisiin edes pikkusen laajennetuksi. Ja summa tämä nyt on, että tämä tarvitsee selvästi niin kuin ohituskaistaa. Katsotaanpa. Eli kapasiteetin lisäämiseksi sanotaan tämmöistä toimintaa. Toiseen suuntaan moottoritie. Tehdään tämmöinen epäsymmetrinen motaripätkä siihen. Ai niin, kun me ei omisteta tuota. Tämä on just tätä, mitä mä tarkoitan. Ja sitten kun valtatie on semmoinen, että kun ei sitä oikeastikaan omistaisi kaupunki, vaan valtio. Ehkä mä huijataan sen verran, että me laitetaan anarkia päälle ja päivitetään meille kääntymiskaista tänne ihan vaan kaupungin piikkiin valtion tielle. Ja on minun mielestä vääriä kohtuutta, mutta näin se on nähtävä joskus. Vähän ehkä liioitellun pituinen tuommoinen ohituskaista, joten naksautetaan sitä vähän poikki. No en minä tiedä, antaa se olla. Liioitellaan sitten, kun muutenkin kerta meidän puttittiin panna. Noin, anarkia pois päältä, koska en kyllä yhden tienpätkän takia silti ala ostaa kallista ruutua meille. Mutta katsotaan, kapasiteetin lisäämistä. Tulikohan ne nyt oikein päin esimerkiksi? Kyllä ne on, mutta niin kuin näkyy, niin ei ihmiset osaa niitä silti aina. Herra, anna voima, että ne on antaa.
Kun tasoliittymä ei pitäisi olla niin vaikea, mutta miksi tämä, eikö se ole väärinpäin tokaista siinä? Noin, ei. Kun se tässä on anarkia. Kokkelkaapa nyt. Mä voisin rakentaa siihen jonkun kohtuuttoman liikenneympyrän tai laittaa joku ihan uskomattomat määrät kaistoja tai jotakin, mutta se ei minusta ole kovin silleen se realistista eikä tunnu hyvältä näin pienessä kaupungissa, että siellä on joku kuuskaistainen highway. Perus tämmönen valtatie. Ja taajama liittymä tommonen aika pienenlainen. Mutta niin kuin näkyy, niin kyllä se rupeaa siitä kiskoja vetää. Ihmiset ajaa tässä pelissä vaan niin päin helvettiä, että se on yksi niitä asioita, mikä tässä pelissä on rikki, mutta no tehty on viime hetken käännöksi. Miksi ne tekee niin? Miksi? Tuossa joku tommonen heto on node, mikä ei niinku mikä vaan niinku rikkoo ton koko paska. Otanpa saadaanko mitä korjatuksia. Kapasiteetin lisääminen ei ollutkaan niin yksinkertaista tällä kertaa. Sami kapasiteetti. Koitetaan, että se tulisi keskelle ja ehkä mielellään ihan oikein kohti, niin otanpa. Tämä laittaisin sen niin kuin näin ja tämä vaikuttaa tietenkin teidän mielestä huomioon ja niinhän se onkin. Ja sitten mä laitan tämän toisen suuntaan. No niin, nyt siinä ei pitäisi olla ylimääräisiä kummitusnodeja ollenkaan. Ja niin kuin näette, niin se ei osannut vaihtaa tätä kaistutusta tänne toisen suuntaan, niin kannetaan se tälleen manuaalisesti. Noin. Ja nyt pitäisi olla ohituskaista oikein toisen suuntaan ja kääntymiskaista oikein toisen suuntaan. Niin kuin aikaisemminkin olisi pitänyt olla, mutta sitä mä myös katsoin, että miksi tuo on nyt tommonen siltamalli. Mikä kumma siinä on. Koska nyt tuo jalankulkureitti meni ihan rikkiä hajaa. Tuossa pitäisi kyllä olla neljä kaistaa, koska nämä toiset joutuu odottaa, kun nuo yhdet tulee tuota kääntymiskaista. Eihän tuossa mitään järkeä. Miten nämä ihmiset ajaa kyllä niin päin hittoa tässä pelissä? Ei mitään liikennesääntöä, ketä loppu. No on tämä silleen oma helvettimme luotu, että on luotu tähän tämmönen käytävä, missä on niinku hallittava käännös on vasemmalle ja se ei tee hyvää tietenkin. Ja sinne on tällä hetkellä tommonen muuttopiikki, eihän se muuten tuo ruuhka olisi noin valtava koko ajan. Mutta tätä kyllä vähintään täytyy yrittää silmällä, jos ei sille muuta osaa tehdä. Mä en haluaisi tuohon keskelle valtatietä välttämättä liikennevaloja, mutta musta alkaa vaikuttaa, että ne täytyy laittaa siihen. Me ei voida ruveta urbanisoimaan tätä seutua, näyttää vähän siltä. Laitetaanpa siihen valot, katsotaan mitä sille tapahtuu. Onko se katastrofi vai? Rotoskafi. Niin, kyllä se sanoo, että siellä on ruuhkaa. Se on ihan normaalia välillä, että ruuhkaisi. Eikö ne kääntyy vain tuossa viime tingassa edellä? Syö, ajoittaa. Sen tää nyt niillä on valot, minkä mukaan. Kattokaa tuota, miten ne vaihtaa niitä kaistoja. Ja sitten ne seisoo. Niin koko heitä jono seisoo, tuntuu, että on yksi sahaa tuossa tuota kaistaa ja sitä kanssa. Ja tämä sama juttu. Niin yrittää tässä pelissä tehdä toimivaa liikennettä, kun ihmiset ajaa tuolla. Luulen, että ainut toimiva keino on sallia kääntyminen tuolta toiselta kaistalta. Ja siihen, että me voidaan tehdä se, niin me tarvitaan tänne yksi kaista lisää vielä. Mutta mulla ei ole nelikaistasta tuommoista tietä, mikä menee 60. No ei se kyllä välttämättä tarvikaan. Entä jos siellä laittaisi vielä tommosen, niin ajattaisikohan se mitään vielä?
tuommoinen voisi olla. Se näyttää kauhealta ja se onkin kauhea. Se onkin kauhea. Äläkää niinku hetkeäkin ajatelta, että se ei olisi. Mä oon yllättynyt, että se mahtuu myös tuon sillan ali. Siinä voisi olla myös nelikaistaisen motaarin pätkä, joka olisi nopeampi, mutta en tiedä. Onko se ihan kohtalaista ja kohtalaista? Tämä on kyllä hankala tämä sijainti myös. Katsotaanpa nyt. Nyt se on sallittu se käännös molemmilta kaistalta vasemmalle, niin kuin niille, jotka tulee täältä, mutta oikealla kaistalla voi ajaa myös ohi. Ehkä se helpottaa tilannetta sen takia, että ne ei niin ole se kaistavaihto. Minkä näköisiä sulkuviivan noudatuksia ja muuta, eikä siinä tieten näy sulkuviivaa, mutta siinä pitäisi tieten olla. Vieläkin se sanoo, että ruuhka, mutta mä en usko. Ottakaa, laiko imeämään paremmin. Seuraava sitten vaihtoehto, jos tuo ei toimi, niin on, että laitetaan siihen liikenne ympäri. Mutta lisää kaistoja, niin se ei kuulosta hyvä. Se kertoo vaan siitä, että meidän tiehierarkia ei ole ihan kunnossa. Ja se on vähän hankala, kun tämä meidän kaupunki on tämmöinen vähän pussi tuolla. Toisaalta tästä suunnasta tulee niin kuin pariakin eri reittiä, mutta tämä jotenkin niin kuin kaikki, jotka tulee täältä suunnasta, niin haluaa kääntyä tästä, koska ne haluaa mennä tänne. Ja ne menee sinne samaan reittiin kaikki. Ja se on ongelmallista se. Voisi ajatella. Ja sitten täältä olisi kiva, että tulisi toinen reitti. Että olisi enemmän liityntöpaikkoja. Katsokaa, se tuppaa tukkimaan tuo. Ja se johtuu noista uskomattomista, että on kaistanvaihtista tuolla koko ajan. Nyt selvitetään, että meitä on tilanne tähän menneen näköjään, mutta sitten koko meidän tämä aika. Tämä on ollut se, mitä on suunnittu. Kokeillaan osakainen ilman valoja. Kokeillaan osakainen ilman valoja. Tuollakin heitto liittyy tuohon yhdelle kaistalle kiilaavan toisen kylkeisuus. Katsotaan, jos se vaatii liikenneympyrän, niin sitten se vaatii sen. Meillä täytyy kuitenkin pelata tätä peliä sen ehoilla. Sen hyvin rikkinäisillä ehoilla. Mutta myönnän sen, että meillä olisi hyvä olla myös muita reittejä. Niin kuin tuonne niin kuin näette, että nämä autovirrat menee kaikki ihan niin kuin samaan paikkaan. Koska täällä on nyt tämmöinen niin kuin tuo sumppu täällä perällä, johon kaikki liikkuu. Ja sitten mulla kiinnostaisi ostaa tästä tämä tasainen maa ja ruveta siihen kaavoittaa ihan saatanasti. Ongelma on se, että se on tällä sumpun vielä enemmän perällä. Ja me tarvittaisiin tänne joku vaihtoehtoinen reitti täältä niin kuin poslarihampaa ohi ja tai sitten täältä kraatterin ja sitten tuon uikunlamme ohi. Uikunlampi. Mutta mennettiin jäähän lentokoneen alle. Mut. Sitten tästä olisi kätevä tietenkin, siinä olisi liittymäasiat kunnossa. Mut kun se on tässä teollisuusalueen alatuulessa. Tuulialalla. Alapuolella. Niin siihen ei voi asuntoja oikein hyvin laittaa. Sitten entäs tämä toinen puoli? Tämä ei ole ihan supertasasta, mutta jokiranta maisemassa olisi aika semmoista niinku odotettavissa olevaa seutua, mihin kaupunki seuraavaksi haluaisi laajentaa. Katsotaanpa, kuinka uskomattomat tulot meillä tällä hetkellä. 164 000. No huhhuu. Unohtakaa, eihän ne tiilet enää ole kalliita. Yhtäkkiä niin kuin, en tiedä, mistä tuo tuli tuo uskomaton tulo. Se on ne heiton toimistot ja ne muut. Mutta tämä tiili. Katsotaan paljon se maksaa. 21 tonnia kuussa. Se ei tässä vaiheessa enää meille tullut pahalta. Sitä voi kyllä nostaa, jos haluaa. Mitäs resursseja siinä on? Siinä on puuta, siinä on jonkun verran malaamia, sanoo. Siellä on vettä. Katsotaanpa, mikä se on täällä. Sellainen. Puuta. Se on ihan selvä juttu. Fertility. Totta kai. Näköjään malaamia, öljyä.
ei pitänyt olla ainakaan malaamia. Sitten niin pikkusen on täällä Teronvarrossa ja jopa täällä rannikoilla on vähän, kun se nyt tietenkin niin näkyy, niin jokea pitkin on huuhtoutunut huomattavasti mineraalia tuolta vuorilta, niin kuin saattaisi joku maallikko ottaa tänne tavalla. Täällä on uskomaton määrä niin onnettomuuksia täällä valtatiellä. Tämä ei ole kyllä minun asia, tämä on valtion tie. Ihan minun kaupunkilaisen. Origin Commonwealth Destination Night City. Siellä kun sitä näkyy verpunkkari vaan niin keskellä tietä poikittaa. Ja minun kaupungista kun ne pitää tulla poliisissa raivaamaan. Niin. Ei se ole minun asia. Kahtakaa. Police car. Sieltä se tulee. Sen pitää niin yksin mennä hoitamaan koko juttu. Tähän se painaa, kun se tänne vataan. Rikosta toimintaa, mutta täällä kaupungissa on vähän... Te ette nähnyt sitä. Me ei kukaan nähty mitään. Kaikki on hyvin, kaikki on normaali. Rikosta toimintaa, että valtio edellyttää meitä hoitamaan nämä asiat, mutta... Ja niin kuin, kyllähän se niin kuin oikeastikin Suomessakin, niin... Poliisi hoitaa asiat siellä, missä ne on, tämmöiset asiat, mutta kun poliisi tekee töitä myös valtiolla, mutta meillä tässä pelissä täytyy perustaa yksityinen poliisiasema, joka on kaupungin budjetissa eikä valtio. Me ei saada valtiolta tässä pelissä yhtään mitään, muuta kuin kai ne verot, mutta... Anyways, annetaanpa heidän ne accidentit siellä, jos se kuuluu meidän poliisin toimia, mutta hei, nyt... Pausa äkkiä. Meillä on oikeasti taas kaupallista kysyntää. Meillä on varmaan täällä niinku Arsiharjun alueella hitto yhtään kauppaa, koska pitkä aikaa meidän noilla kaupungin duunareilla ja tommosilla, niin niillä ei ollut varaa käydä kaupassa, niin ei kauppoja ei perustettu tänne. Ei se ole minun valinta, vaan se on kannattavuus kysymys. Laitetaan heti tuohon liikuntahallin viereen yksi kauppa. Mä en kyllä oikein... rakasti muilta rinne hommaa. Niin kuin tiedätte, tällä pelillä on pahaa tapaa tasoitella nuo rinteet ihan päin hittoa. Eiköhän kututa Pasi paikalle ihan ensi töikseen. Ja Pasi saa vähän käydä tasoittelemassa taas, kun se on siinä niin hyvä. Noin. Hyvä se on. Älkää sanoa kuin mitään. Siihen tulee nyt Winksolle kauppa. Se heti laski uskomattoman saman tien niin pohjiin tuo kysyntä, mutta sekin oli otettavissa. Ansaittisiko Arsiharjun uusi alue myös jonkinnäköisen toimiston? Täällä on myös nimittäin tuota asukastihjettä aika runsaasti, ennen kuin näkyy niitä trafiikkiä. Tämän kanjonitien varrella voisi hyvin odottaa olevan toimisto. Mä haluan säästää tuota tilaa jostain syystä, en tiedä oikein miksi. Ja tuo asuinalue, mä en halua niitä suoraan tuolle alueelle. Se ei oikein tunnu sopivan tuo idylle, mutta ehkä tähän just niinku... Joen rantaa, olisiko tuo maisema liian arvokas. Mutta tänne niinku, näillä ihmisillä, joilla ei ole näkymää tuonne joelle, niin... Siihen kohti voi ehkä perustaa vaikka pari toimistoa, koska... Me ei sillä tavalla niinku... Pilata niitten kenenkään maisemaa ja suututeta ihmisiä, ne vastustaisi tuolla... Nylykis ja lynkkais Pasi Poslino ja Tero Poslino täysin kylmäksi. Koko ukottua kunnantalolle esittelisi tuommoisia suunnitelmia. Me opetetaan teidän kallit jokinäkymät niin tämmöisillä kusisilla pikku toimistolla tässä ihan vaan rahan takia. Ei. Pidetään kaupunkilaiset tyytyväisenä ja onnellisena. Toimistoja voidaan perustaa myös tälle teollisuuspuiton. Lähellä, niin kuin nyt täällä jo muutama näillä onkin. Se kun meillä tuota teollista kysyntää nyt niin kauheena on, niin korvataan tuokin tontti tuommoisella, kun siinä sitä on. Ja tässä ei ole savupiippuja ja muuta tauhkaa ja roskaa, niin... Oho, siihen tulee tuonne pitkänmallinen pötkylä toimisto. Niin teollisuusalueella voi olla monenlaistakin toimia, se ei ole pakko olla semmoista niin kuin tehasteollisuutta. Tuohon ei saa, mutta saako, koska meillä on Move It erinomainen modi
Tätä jos mä pikkusen tökeätän tonne sivuun. Katsotaanpa. Nyt se mahtuu. Pakko mahtua, kun sormus. Siihen tulee tämmönen pieni ohut. Jätetään kuitenkin tuo pieni tauko. Ehkä jopa tuohon vähän tämmönen notkopaikka, mutta sitten kunhan seuraava haluaa tehdä, niin ehkä tsiikkiä. Ja sitten se jännin vaihe näin 40 minuutin höpöttämisen ja harhailun jälkeen. Siirrytään tänne katsomaan tätä aluetta. Tämä on kanssa tässä pelissä absurdia ja typerätä, ne on neliöitä. Niin kuin, ei meillä ole mikään Thomas Jefferson. Ei oikeasti ihmiset ja valtio omista maata neliö muodossa, niin kuin Jenkeissä omistaa totta kai, mutta on suomalainen peli, tässä pitäisi sota vähän tehdä asiat paremmin. Mutta Jenkkimarkkinoille tehty peli monellakin tavalla sen huomaa. Anyways, ostetaan me täällä, joku omistaa täällä neliönmuotoisen alan, jostain syystä mettää tälleen absurdisesti rajattuna, että se omistaa tuosta niin kuin 204 metriä joen toiselta puolella ja pätkän joesta ja tai siis selittämättömän muotoisen palan maata, niin ostetaan sen häneltä. Ostetaan. Pasi ostaa, Tero ostaa, Poslinut ostaa, vaikka Soki ostaa, joka asuu nykyään Pasin talossa, joka onkin Sokin talo nykyään. Katsotaan, miten siellä menee. Onkohan se ryöstelemässä? Varmaan. Happy. Unreliable healthcare coverage. Ja high taxes. Korkealla olevat taksit. Ai, niin siitä tuli meille, että meillä ei ole takseja. Annetaan vähän budjettia lisäksi, jos näin kertaa valittaa. En tiedä, auttako tuo mitään, mutta sitä tää jopa ihan sotaan. Meillä on varaa, meillä on rääpä. Varsinkin nyt, kun ei vielä olla sitä ostettu sitä ruutu. Mutta siitä alkaa heti kulut juoksee sitä ruutusta, niin sen takia mä tässä vatuulla ja veksulla. Ja taas toimisto kysynyt. Toimisto tuo meille isot hillut. Me otetaan ja tempastaan tästä. Käytetään ensimmäinen 1-3 lainusluvasta. Toki on absurdi, miten paljon niitä niin kuin olisi ikinä rahaa tuollaisia. Tai on myöhemmin, mutta niin kuin tässä vaiheessa että ne aukenee tuollaisilla erikoisilla tahilla kyllä. Mutta tämä myyntihinta on jonkun verran iso, mutta ylläpitohinta on se, mikä kannattaa varsinkin pitää niin kuin silmät. Se on nyt meihin. Se on nyt meihin. Ja me ollaan edelleen plussalla, joten ei mitään hätää. Mutta siitä tuli mieleen myös se, että katsotaan paljon se taksiasema maksaa sitten, että voi ruveta säästelemään semmoisen. 100 000, meillä olisi rahaa. Upkeep 14 tonnia. 6. Ihmisillä olisi ensimmäinen joukkoliikennevaihtoehto myös koko kaupungissa tätä myötä. Meillä pitäisi asettaa taksiasema ja sehän tietenkin tulee tänne kaupungin palvelupuistoon. Täällä on niin kuin kaupungin palveluiden kampukset. Täällä on kerta tuo muidenkin tämmöisten niin kuin huoltovekottimien asemat, niin miksipä ei tämäkin. Garage and repair workshop for taxis. Houses a small dispatch office. Can be upgraded with extra garage. A dispatch changer and electric taxi cars. No niin. Laitetaan se tuohon, jätetään se pikkusen eri tuosta tiestä, niin se on jotenkin erottisemman näköinen. Oho, aika hieno. Tämä on, onko tämä erinäköinen kuin ennen, vai miksi minä en? En tiedä, mutta jotenkin se minua miellyttää kyllä tuo jotenkin. Positiivisesti yllättynyt. Onko tuo taksikyltti se, minkä väri tässä vaihtuu, vai? Säkö tässä yllätä sanoa? Eikö ihan? Olko sininen taksi, jos haluaa? Keltainen taksi ei sinänsä ole kauhean suomalainen juttu. Sillä taisi olla pimiä taksi. Siinäpä ajatus. Hämärä taksi. Oi. No. Mietitään sitä, jättäkää kommentteja, jos on vielä. Joutuiko se taksien? Taksiyhtiön nimeksi. Ehkä Soki Posliino voi pitää sitten jonkinnäköisen PD-operaationa itselleen sitten. Paras extension, mutta dispatch gentry on semmoinen, mikä kyllä kiinnostaa, koska meillä ei vielä yhtään taksistandia, ja sitten kunhan niitä on, niin niitä ei tietenkään voi laittaa joka paikkaan. Niin tämän avulla ihmiset voi ihan oikeasti soittaa puhelimella taksiin ovelle. Muuten se ei ole mahdollista. Joten säästetään hetki, että mä saan rahaa tähän. 22 ja 500. Sitten katsotaan paljon ne maksaa ne taksitolopat ja semmoiset.
Eli se on taksitoloppia, jonka comfort on 10 ja taksi tämmöisiä katoksia, minkä comfort on 40. Ja mitä enemmän komforttia asioilla on, niin sitä mieluummin ihmiset niitä käyttää, joten yleensä kannattaa tietenkin suosia noita. Upkeepia niille ei ole, joten ainoastaan kertahinta on ero. Ja se on aika pieni tämmöiselle vauraalle kaivoskaupungille. Valtavan menestynyt Pasin sepelifirma ja Teron kaivosyhtiö ja viimeisimpänä Soki Poslino. Metku rikastuttaa kyllä tätä seutua huomattavasti enemmän kuin Talvivaara uraani, eikö mikä on vaara se? No niin. Integrated tax system, invisible tax system. Must be present. Mielenkiintoista. Mielenkiintoista touhua ja toimintaa. Mutta yritetään miettiä, että missä olisi järkevää olla niin kuin taksi katos ja missä olisi järkevää olla taksitoloppa. Esimerkiksi. Ja missä niitä ylipäätään kumpaakaan olisi viisasta olla. No ensinnäkin täällä on toimistoalue ja koulu tuossa ihan vieressä. Ja valtavasti niin kuin asukkaita täällä seudulla. Laitetaan taksi tähän alasteen tänne. Siinä on aika hiton noiva paikka, vaikka itse sanon. Sitten Eskoahan, laitetaanko taksi? No kahtokaa tätä aluetta. Täällä asuu joku 76 000 ihmistä. 1100 ihmistä, eli niin kuin joka neljäs meidän kaupungin asukkaista asuu tällä alueella. Tuleeko sinne taksitoloppa? No mitä luulet, että sinne tulee niin monta kuin ne haluaa. Täällä olisi näitä toimistoja, ja toimiston edustajalle niin kuin periaatteessa olisi loogista laittaa. Ihmiset voisi ajella taksilla toimistoon. Täällä oli jonkin verran kaupallista toimijaa ja asukastihkettä myös. Sitten syystä tämä ei halua tälle tielle. Mun pitäisi vähän rakentaa tämmöiselle tiiville seuvulle leviämpiä teitä ihan just tämän takia, että asiat sitten mahtuisi paremmin. Tämä peli sitten tahtoo sekkoilla ja bugittaa muutenkin noin joidenkin asioiden kanssa. Olisikohan se niin jopa tähän? En mä ehkä tuohon parkkipaikan etteistä. Siis parkkipaikalle. Mä en laita sitä ihan lähelle tuota isoa liittymää myöskään. Yritän, että se ei tukkeutuisi takseista, mutta entä jos se laittaa tuohon, niin se voi olla ihan kohtuullinen. Ja sitten voiko laittaa tämmöisen standin, jos haluaa, just se tämmöinen niin toloppa, niin se voi laittaa, jos haluaa jonnekin tuohon. Se niin näkyy tuosta, että se muuttaa tämmöisestä taksialueeksi tuohon. Ja sitten tässä siihen se tulevaisuuttakin sitten palvelee sinne ihan kivasti. No niin, siellä on tämmöisiä niin tihiän asuttuja seutuja, kouluja sun muuta. Sitten on myös meidän alaposlari, joka on aika tiivisti asuttua seutua sekin. Täällä asuu melkein 1000 ihmistä. Ehdottomasti sä olet oman toloppas. Ehdottomasti tolopalla tavataan niin ennen tuvattiin sana. Sitten mistä me löydetään sille sopiva soppi ja loukko? Se on taas asia aivan eri tavalla. Minusta tuntuu, että se olisi kätevä, että se olisi täällä niin näiden ihmisten asumusten kuppeessa. Onko se sitten oudosti täällä niin kaikilta piilossa ja syrjissä? Kahtakohan luntakin vielä saa. Laitetaan se kuitenkin tuohon. Se tuo tuolle alueelle väkisin, mikä tarvitsee. Sitten meillä on pieni kaupallinen alue. Täällä on todellakin, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin hyvin vähän kauppoja tässä kaupungissa ja kylässä. Ja täällä on meidän niin suorastaan kauppakeskittymä. Sen lisäksi tässä on terveyskeskus, mihin voi olettavasti ihmisillä asiaa. Ja mä en tiedä, että TK:lle niin varmaan riittää ihan tämmöinen toloppa tuohon viereen ihan hyvin. Siinä on teille taksitoloppa, jos haluatte kerta oikeasti mennä sinne toloppailemaan. Mutta sitten tänne kauppojen läheisyyteen. Täällä on ravintolat, täällä on Ikea, täällä on Rapeat ja Kapeat. Ja missäs niitä muualla oli? Täällä on muutamat lisää. Niin jonnekin niiden läheisyyteen. Tuolla on muutama sininen. Tuolla on muutama. No niitä ei kyllä kummassakaan hirviästi, että sinänsä. Sinällään. Pasinkylä, Porho. Pasinkylässäkin ei ole kuin reilu 400 ihmistä ja noin. Laitetaan niille pikkutolovat sinne. Ne ei tarvitse ihmetä. Tämmöisellä haja-asutusalueella, mikä tämä on, niin ihmiset ajelee aika paljon omilla autoilla muutenkin ja tällaista. Todetaan, että tässä on kuitenkin baari.
Alkaa tähän niinku baari etten talo. No. Siinä on talopopaari, niin sen saa yöllä sinne jonottaa taksia ja tapeilla salo. Sitten täällä olisi kans tota jonkun verran tota tihjettä tässä porossa, katsotaan. 300 ihmistä ei ihan älyttömiä kuitenkaan. Teoriassa sielläkin voisi olla. Mä luulen, että niillä riittää, kun ne soittelee. Mä haluaisin ennen kaikkea palavelutella höysyteen. Sijoittaa nämä ja sitten jos on riityksen tihjätä aluetta. Mä voidaan noitakin myöhemmin varmasti sitten kunhan sanotaanko, että saneerataan hieman noita alueita. Ui, että nämä talot on tyylikkään näköisiä, kun tuu keskimmäinen tuollainen erillään. Mihin pystytkö tämän näyttää tästä ikkunasta? Nämä niinku vois jollain modilla lukita, että ne niinku ei päivittyisi tuosta enempää. Ne on niinku level 2 ja level 3, niin näkyy tuo ero, että ne sitten ollaan symmetrisesti vaihtu. Jotenkin erityisen tyylikkään näköinen, kun se näyttää, että se on yksi tuommoinen design kerrostalo. Hauska. Annetaan niiden kehittyä orgaanisesti vielä tässä. Ainakin tämä biisi. Sitten laitetaanko me tuota koluette suoraan. Miksi tuossa koulun keskellä pihaa on tuollainen mänty tuossa? Ei ole vielä tullut maisemoitua näitä. Pientä maisemointia kaikessa. Landscaping. Joo, joo. Sitten kohta ruveta tietysti, kun on pallit pussukkaan. Kohta ruveta iltapalalle ja iltatoimille. Mä sanon, että mä laitan suoraan tuohon kouluun, että yhden kävelköön nuo toiset sitten, josta vähän päästä siihen, jos haluavat. Ja sitten täällä on kanssa kaikkia liiketiloja ja mun näköisiä tiloja. Ihmiset on erilaisissa tiloissa täällä. Valtavan isoja asuntoja ja semmoisia. Laittaisinko ihan jopa tähän tämän kavun varten? En tiedä, siinä on kyllä tuo leikkikenttä. Ja tämä on, teknisesti ottaen tämä on, mä en tiedä, että onko tämä vielä kanjonikatua vai mitä heitä on katua se, jos on kanjonit. Niin se on meidän semmoinen kokoaja ja mä ehkä haluaisin suoraan sen vartalla. Pakko, että se voisi olla täällä sivuun panot. Mieluummin se olisi ehkä loogista olla täällä. Tai jopa tässä. Paitsi siihen se ei sitten mahu. Mitäs laitetaan nääkin vaan taloppi? Laitan tuohon taloppi. Se on hyvä sille. Jee. Vieläkin me tuota uutta aluetta saatu kaavoitettua, mutta mä luulen, että se voi mennä siihen, että mä kaavoitan sen tässä jaksojen välissä. Voin nopeasti vilaista, mutta se näyttää, että se on iso tämmönen korkea vaara tässä keskellä taas. Tai tämmönen harjanne, joka näkyy. Tässä on mulla nyt modi, joka kertoo luojan kiitos nämä korkeudet, joka jostain syystä ei ole peruspelissä. Eli tämä korkeus on niinku 145. Voi vaikka merkitä sen tällä. Ja sitten katson tätä, niin tämä on 153. Että niin kuin huomaatte, niin siinä on kymmeniä metrejä. 155. Kymmeniä metriä eroa. Me ei todellakaan ruveta, mutta kymmeniä metriä vuoria rajoittaa alas. Espasiposlina on jo ihan niin raivokas ja vimmallinen. Mutta osa näistä mäistä, niin me otetaan niistä hiekkaa pois ja kipataan sitä sitten tänne monttuihin. Niin maansiirto. Ja sitten me saadaan tähän jokseenkin semmoinen aika kiva tasainen alue. Ja katsotaan, kuin urbaanin mä sitä teen. Mä haluaisin luoda myös semmoisen pienen ruutukaava-alueen, mutta mä en oikein usko, että ruutukaavakeskusta välttämättä tulee olemaan ihan tässä vielä, eikä näin pienessä kaupungissa tarvitse kauheena ruutukaavaa vielä. Minun mielestä nojaa tänne Suomi-miehen. Ja nyt me saadaan lopulta myös taksiasemalle tämä meidän dispatch center. Noin, läppästä ja klikkasta. Boomtown, boomstick. Ihmiset on ihan ok tyytyväis. High taxes, walking distance. Unreliable mail service. Semmostakaan meillä ei oo. Mailboxeja voi laittaa, mutta postitoimisto maksaa 100 tonnia. En tiedä, tarvitaanko meillä postiautoille. Eikö se semmonen joku lahaitos? Postvans. Mistä aina postvanssit tulee? Ehkä ne on sitten täällä. Storage extension, en tiedä.
Mutta kuitenkin tehohan pitää varmaan seuraavassa meillä säästää tuommoiseen postikonttoriin. Mutta sitä varten me rakennetaan sitten tänne Arsiharjun jatke tänne näin, niin sanotaan itäpuolelle, kunhan se nyt sitten on pohjoispuolta, mitä se nyt puolta on, takaa puolta kuitenkin. Rakennetaan sinne pieni asuinalue tänne rantaan ja sieltä ihmiset ostaa kalliita asuntoja ja maksaa meille isoja veroja. Ja niillä rahoilla ne sitten saa itsellensä ensi kerralla postilaatikoita ja toimistoja. Kattokaa mikä kaupallinen kysyntä ja toimistollinen kysyntä. Niitä on meillä hyvä ruveta tänne kauttelemaan, kunhan saa lisää tilaa. Mutta se meillä täytyy tehdä ensi kerralla. Kiitos kun katsoit ja jätä kommentteja, jos on ideoita sarjan suhteen. Tai jätä peukalla muuten vaan, jos tykkää tämmöistä kontsista, tehdään lisää sitten. Eipä kestä. Ja kiitos kun katsoit ennen kaikkea. Tilanne on kyllä täytyy, että mikä tärkeintä me nähdään ensi kerralla, niin ei muuta kuin. Ei muuta kuin ei anna periksi ja huumori yllä ja ei kun lisää paskaa housuun.